Bodyworkersin No Budget Studiosilta, terve taas! Nyt meillä on taas haastattelu vuorossa, joita on ihan oikeita urheilijoita ja tänään vuorossa siis Jussi. Kerropas vähän itsestäsi. Mä oon Koivula Jussi Tampereelta, ikää 31 vuotta ja nyrkkeily on semmosen aika lailla 20 vuotta ja amatööripuolella 200 ottelua ja useita Suomen mestaruuksia ja MM-edustuksia ja nyt on ammattilaisena sitten 18 ottelua ja yksi tappio ja mä oon ollut ammattilaisena 5 vuotta. Sä oot tehty vähän tässä noita lyöntihommia tekee pidempäänkin. No joo, sitä on tehty oikeastaan, ei oikein muuta tehnyt, että pikkupoikana rupes menestyä, tuli heti Suomen parhaaksi, niin sitten tuli vähän ehkä liiankin aikaisin liian totista. Että vähän liian yksipuolista on ollut nuorena mun liikunta, jos näin jälkiviisaasti voisi sanoa. Mutta toisaalta, mikä se tulosta on syntynyt, niin... Joo, se voi olla. Pystyy elämään. Ei maatakaan. Me oli tuossa aikaisemmin, Sannilta kyseltiin vähän samoja juttuja kuin sulta tänään. Eli puhutaan tämmöistä, minkälaista harjoittelua, kuinka paljon ja miten sitä on jaksotettu. Eli nyt kun mietitään sun vaikka normaali viikkoa, niin mistä se koostuu? Perusmeininki on se, että maanantaista perjantai, eli perus niin kuin viikonpäivät menee 2 harjoittelua päivässä. Kauani kestää? Se on semmoinen 2 tunnista, tai sanotaan 1,5 tuntia viiva 3 tuntia. Per kerta. Et justiin, kun on kauemmin, 10 viikkoa ottelua, niin silloin ne voi olla 3 tunnin harjoituksia. Mm. Sitten kun lyhenee, niin sitten ne ei saisi olla 1,5 tuntia pitempiä siinä lähellä ottelua. Mutta mä teen aamuharjoituksen yleensä vasta puolilta päiviä ja iltaharjoitus on sitten 5-9 välillä illalla. Siinä on vähän pelivaraa. Siinä on vähän pelivaraa, että mitä nyt sitten perheen kanssa menoja sun muita. Mut mä oon niin kun ammatiltani urheilija, niin mulla ei ole niin kun työongelmia sillä lailla, että mä vähän kropan mukaan. Eli 2 kertaa päivässä maanantaista perjantaihin, lauantaina 1 tämmönen pitempi reeni, niin se voi olla just 2-3 tuntia, sitten sunnuntaina joku palauttava liikunta tai sitten ihan levoa. Mitä teet palauttavassa liikunnassa? Onko jotain kevyttä vesijuoksua? Jos just on niin kuin tyypillistä, niin hölkkä. Niin. Kevyt tunti hölkkää tai 45 minuuttia hölkkää. Se mikä toisille on kevyttä, niin voi olla toisille jo semmoinen niin kuin kuolemaan hivelevä suoritus. Mutta joo, mikä siinä. Lähinnä sen takia mä tenttaan tuota harjoittelua ja sen määrää on siinä, että nyt kun näitä uusia immeisiä tulee eri lajien pariin ja puhutaan urheilusta, niin mä pidän siis urheilusuorituksena sitä, kun ruvetaan tekemään kuitenkin tämmöistä toistuvaa ja vähän pidempää kuin se, että meillä on 3 tuntia viikossa. Se ei vielä ihan täytä mun silmissä siis urheilijan kriteeriä. Sen takia lähinnä pumppaan tätä. Ei vittuluna kenellekään, vaan lähinnä siinä, että minkälaista se sitten on, kun tehdään sitä vähän enemmän ja näin poispäin. Onko sulla treenitana täysin? Teekö sä semmosia niin kun tiedätkö, sä olet säkkiä niin rokityyppisesti niin vitulujaa koko ajan, aina? No ei, että se... Mulla on vähän virhe, että tuppaa menee kovaksi usein, liian usein harjoittelu, mutta sanotaan, että tuommoinen 12 kertaa viikossa, kun harjoitellaan, niin ei kenenkään kroppa kestä, että sä vedät 100-prosenttisesti kaikki. Että se on pakko jaksottaa niitä reenejä, että ne kuormittaa joko eri aluetta, kun sitten esimerkiksi aamupäivällä ja sitten iltaria, niin ne ei ole sama reeni, ei tapahdu 2 kertaa. Ja sitten ne voi olla maksimaalisia, mutta kyllä siellä on pakko olla, niin jos ei nyt joka toinen, niin joka kolmas, niin sitten harjoitus, vaikka se olisi 1,5 tunnin kova harjoitus, niin se on niin kuin palauttava mulle kuitenkin. Se on tietyllä tavalla kevyempi, se kuormittaa esimerkiksi enemmän teknistä ja semmoista niin kuin ymmärrystä, älyllistä puolta. Käsisilmäkoordinaatio. Käsisilmäkoordinaatio, just tämmöistä rauhallista tekemistä, että se ei olekaan niin fyysistä. Jos sä vedät fyysistä 12 kertaa viikossa, niin siinä ei kauan mene, kun sä oot yössä ja se lähtee alamäkeen se suoritus. Tämä on yksi sellainen, tuo liittyy olennaisesti tuohon myös saliharjoitteluun, eli esimerkiksi nykyisin mitä tehdään meidän uusia ohjelmia muun muassa, niin siinä on samaa lihasta saatetaan tehdä siis 3 kertaa viikossa. Ja tämä nyt perustuu nimenomaan tähän näin, eli ne ei ole identtisiä. Siellä moni ajattelee sen näin, että
siellä tehdään nyt aina se satana penkkipunnerus, tehdään lujaa ja sitten se tehdään 3 kertaa viikossa aina samalla tavalla, mutta se ei perustu siihen. Me tarvitaan yksi pääharjoite, sen lisäksi on avaava harjoite tai palauttava harjoite, riippuu vähän siitä kokoonpanosta. Ja sen lisäksi on joku muu, mikä hermottaa, eli pohjaa ihan oikeisiin juttuihin, minkä takia, koska niistä on parempi tulos. Okei. Päästään kivasti, ollaan mietitty tätä syömistä ja tiedetään, että nyt treenataan jo kuitenkin aika paljon, viikkotunti määrä on jo huikea ammattina urheilija. Mitä syöminen? Voisin kuvitella, että tuossa tulee näin. No joo, siis kulutushan on ihan älytöntä. Siis sanotaan, että maailmalla ja miksei Suomessa, mutta yleensä niin kuin maailmalla, kun katsoo joku aikuisella jäljelleva ammattilaisnyrkkeilijä vaihtaa vaikka sarjaa, isompaan sarjaan, vaikka puolen vuoden aikaan tulee joku 5-10 kilon muutos, niin se on mahdotonta normaaliruoalla, jos sä nyrkkeilet, koska tää on niin kuluttavaa, että sä et lihasmassaa siinä vaan kasvata, että sä pistät puuroon jotain vähän vahvempaa. Tää on niin raastavaa ja kuluttavaa, joka ikinen reeni se on niin kuluttavaa, että siinä ei lihasmassaa kyllä kasvateta, että sen takia mä oon tämmönen rääpäle. Mutta mä oon semmonen sitkeä rääpäle. Mä olisin tähän puuttunut, koska mä väitän että minkä takia mä haluan, että kun tullaan tuonne salimiljööseen, miksi siellä tehdään myös näitä tämmöisiä rääkkääviä asioita, sillä tehdään sitä sitkeätä osioa. Joo. Se mikä ei lähde enää, vaikka sä lopettasit urheilun, vammautuisit tai jotain muuta, niin se semmoinen määrätylainen kovuus näkyy. Joo. Ja se tulee olemaan samanlaista, oli laji mikä tahansa, kun sitä tehdään riittävälle. Okei, niin kuin sanottua, niitä jaksotetaan, mutta kyllä se tulos on vaan parempi. Ja vaikka voidaan sitten pitää niinku podimielessä niinku rääpäleinä, mutta toisaalta taas sitten se semmoinen jämäkkyys näkyy. Ja se näkyy sitten myös niinku kaikissa toiminnassa. Joo. No, tuossa on hyvä esimerkiksi, nyt on otettu, kun mulla on selkävamma tosiaan ollut tuossa vuosien takaa, niin en ole uskaltanut painia eikä semmoista, niin nyt on painittu. Niin nyt sitten yksi esimerkiksi entinen kilpapainija, joka painoi 10 vuotta kilpaa, on paininut mun kanssa, on tämmöinen nykyään voimannostoa harrastava. Ja mitä se nyt painaa, 115 kiloa pelkkää lihasta sillä lailla, että mä en saanut siitä oikein ympäriltä otetta, kun pystypainia väännettiin, mutta siinä oli vaan semmoinen, en nyt halua kehua itteeni, mutta se vaan sanoi, että se kirosi vaan, että ei jumalauta, että miten se voi olla noin vahva, tommonen vitun rääpäle, että sitten kun ruvettiin, vaikka mä en osannut teknisesti mitään, että se sanoikin sitten, että nyt kun rupeat opettelemaan vähän tekniikkaa, niin sitten tuleekin, mutta me vaan niin kuin käytiin vaan tällään, niin se oli yllättävää, kuinka semmoinen ruikku, kun se on ikänsä rääkännyt roppaa, niin se sanoi, että ei tuommoinen peruspodannus 100-kilonen äijä, niin ei se pysty mihinkään hänen kanssaan, niin nyt se pystyy niin kuin joutui tekemään töitä mukaan. Että se on joskus huomattu itsekin kyllä, että sieltä on tullut tukkapeilyä huomattavasti pienemmiltä jätkillä, mutta toisaalta siitä on myös oppinut. Joo. Sen verran siihen ruokailuun vähän, että me tiedetään nyt, että sä syöt kuitenkin kohtuullisesti, onko se ruokamääriä siis tuolla niin kertoina, mitä sulla päivässä tulee, niin mitä sulla, sä heräilet siinä puolen päivän aikaa, niin mitä sulla jakentuu eväät siinä päivän ympärillä? No mä oon tosi huono syömään aamupalaa, mulla ei aamulla maita ruokaa. Onko se ratkaissut mitenkään? Siinä mä juon kahvin ja sitten mä yleensä mä käyn koirien kanssa ulkoilla. Sitten kun mä käyn vähän haukkaa happea liikkumaan, niin sitten mulla herää ruokaa. Joo. Se, että jos mä makailen enää tunnin kotona, niin mulla ei vaan ruoka maita. Joo. Niin mä syön suhtukevan aamupalan paljon hiilaria, leipää, ihan sama mitä, kunhan saan energiaa paljon. Mutta en mä mitään lisäravinteita sekoittele, kunhan syö jotain energiapitoista, missä on, saa energiaa. Sen huomaa heti, että niinku kroppa herää, että mulla rupeaa heti niinku hikoilu, kaikki lähtee niinku käyntiin. Sitten jos mä lähden tyhjällä vattaa, vaikka mulla on niinku hirveä aineenvaihdunta, niin kun mä tyhjällä vattaa tekee jotain, niin mulla ei tule esimerkiksi alkulämmittelyssä hikeä, ei enää tulla millään. Et siinä se huomaa, niin kun se on järkyttävää, että jos saa energiaa, niin se ei ole vaan kone käynnissä. Kyllä se polttoaine tarvii. Et mä pyrin syömään muutaman tunnin välein. Mä en syö niin kuin podari, että pitää se rahkakurkki olla 3 tunnin välein. Mä en syö niin kuin sillä, että mulla olisi niin kuin anabolinen tila lihaksissa. Vaan se, että mulla on jotain energiaa, että se on ihan sama mitä se on. Mä voin syödä slice pizzaa ja joku banaanin siihen, tai sitten mä voin syödä riisiä ja kanaa. Ja mä syön jotain tämmöistä kevyttä, mä tykkään riisistä. Mä tykkään käydä taimaalaisesta, tai sitten mä syön ihan perunaa ja jauhelihan
niin kuin tavallista kotiruokaa. Ihan perusruokia tuli. Ihan perusruokia ja se mikä jää huono, niin on noi, niin kuin kasvikset jää huonosti kotona, koska ei tuu tehtyä niitä. Sen takia mä käyn ulkona syömässä ainakin kerran päivässä seisovan pöydän. Et siinä mä otan niin kuin lautasesta puolet on sitä ruokaa. Siinä on niin kuin 1/4 riisiä ja sitten on vähän ehkä kourallinen lihaa. Mm. Et siinä ei ole juuri mitään lihaa ja sitten on salaattia loput. Et mä pyrin syömään ruokaa suht säännöllisesti, mutta on sitten päiviä, että mä reissaan Helsinkiin treenaan, että ei vaan kerkeä ja on jotain, niin sitten mä syön sen 2 kertaa sen koko päivän. Mutta olet hengissä selvinnyt jo. Joo, ja treeni menee ihan yhtä hyvin. Ei se, niinku, se ei vaikuta siihen, että mun elämän rytmi se menee, miten sattuu, kun on perhettä ja tämmöistä. Mutta se, että se mun kroppa on tehty, mä oon reenannut itteni sen verran koneeksi, että se ei saa, mun urheilusuoritus ei voi olla siitä kiinni, että onko mä juonut nyt 5 desiilettä vai 3 desiilettä. Tämä on se, mihin periaatteessa niin kuin meilläkin paljon painotetaan, on just toi, että jokaisen elämässä tulee joku juttu, muutos, päivää. Se ei mene ikinä sillä tavalla, että se on aina 7:00, siitä eteenpäin 21:00 asti, niin se on identtinen joka päivä, se menee aina aurinkoisesti ja hienosti. Voi se mennä, voi tulla just muutoksia, reissuja ja tota, yksi yleisimmistä kysymyksistä on, että mitäs nyt kun on tapahtunut jotain, niin miten mä toimin? Ja tehdään tämmöisiä niin kuin johtopäätöksiä, että kaikki on pilalla, kun ei nyt ole tehty samalla tavalla. Ja tämä niin kuin painottaa sitä, että se on aika turhaa. Ja muutoksia tulee ja sillä sipuli ja sitten mennään sen eteen, tehdään hommia, mitä pystytään. Ja joskus sitten sekin onnistuu, että ei ehkä lähdekään niin kuin pitäisi. Ja tota, voi voi, se on yksi päivä muiden joukossa. Tota, mainittit siinä äsken tuosta, sen verran, hei niin, punnitsitko sä kaiken ruokassa? Ehe. Sä äsken käytit kämmen mittaa, mikä se on aika hyvä. Puhutaan näistä annoskoko jutuista, mikä on silleen, otetaan tietty osa. Se on hyvä tapa oppia, niin kun, ei tarvitse sillä kämmenä. Sillä jos mä ajattelen lautasta, niin mulla tulee puolet siitä sitä kasvista. Joo. Pyrin ottaa. Kotona se ei mene niin, koska mulla ei ole, mutta sen takia mä just vähän niin kuin painan, että kun seisovassa on paljon kasviksia, niin mä syön siellä sitä. Jos siellä seisovassa pöydässä on vaikka kalaruokaa, mitä mun ei tule kotona tehtyä, niin sit mä otan kalaa. Maalaisjärkeä. Ei se, niinku, se ei ole sen kummemmin. Mullahan se koostuu siis nyrkillinen voita ja se tulottuu lihaan, mutta kaikilla on oma tyylinsä. Niin. Niin, sen verran siitä, että sulla oli äsken mainittiin vähän sitä selkäjuttu, oli vähän sitä vammahommaa. Yleensä tämä on sellainen vedenjakaja vähän, että osa tykkää sitten luovuttaa. Osa sitten jatkaa, osa jatkaa järkevästi, osa sitten vähemmän järkevästi. Mutta mitä sun kohdalla? Kerro lyhyesti, sulla on siinä selässä ollut vähän ongelmia. Joo, mulla on niin kuin alkoi joskus 19-vuotiaana selkäkivut, silloin ei vielä todettu mitään, eikä sen puoleen. Sen tutkittukaan. Ei tutkittu, että sitä vaan elettiin sen kanssa, mutta säryt oli jo kovat silloin. Ja sitten joskus 24-25-vuotiaana se kuvattiin, se on, mulla on 3 alinta välilevyä. Kaikki on pullistunut ja rappeutunut, että ne on vähän painunut kasaan. Mutta ne on suht paksuja kuitenkin, ne on yllättävän hyvässä kunnossa, vaikka ne on pullistunut. Ja se toisiksi oli välilevy repeytyi kokonaan, se pinta rikkoontui pullistumaan normaalisti näin, niin se rikkoontui se pinta, niin sitten se pursus sieltä. Ja multa lähti vasemmasta jalasta tunto ja mulle jäikin sitten, kun se leikattiin, niin mulla on semmoinen niin kuin läpsyy toi jalka, kun se väsyy. Että jos mä kompuroin portais, niin se on aina vasen jalka, kun se ei nousekaan ihan niin ylös. Mutta se ei häiritse mun uraa eikä sillä lailla, mutta se tosiaan, siinä on niin kuin opetuksena, niin olen kaikille niin kuin sanonut sitä, että mulle moni lääkäri sanoi, että urheiluuran saa tumahtaa ja näin. Mutta sitten oli yksi leikkaava lääkäri, joka on niin kuin leikannut ympäri maailmaa ja ollut niin kuin huippu-urheilijoita leikannut, niin sanoi, että saat kuukauden päästä jaloilla ja 2 kuukauden päästä ja nyrkkeilet. Ja näin se on sitten mennyt. Että neuvo oli se, että syöt lääkkeitä, jos on kipeätä, kun toiset lääkärit sanoivat, että älä ota lääkettä, että ne on huumeita, että jäät kotiin makaan. Niin mä otin sitten niitä lääkkeitä ja lähdin liikkuun ja reenaamaan ja sillä mun selkä on kuntoutunut. Että tänä päivänä, vaikka mä syön lääkkeitä siihen, niin jos mä menen esimerkiksi lomareissuun viikoksi, niin se on 2-3 päivää, kun mä en liiku. Niin rupeaa selkää särkeä vaikka mä otan lääkkeitä. Että se vaan menee huonompaan, se on pakko tehdä sitä reeniä. Toki mä tiedän, että mitkä liikkeet, että mulla on jotkut ihan hullut liikkeet, niin mä en tee sitä selälleni. Mm-hmm. Että mä osaan varoa, mutta esimerkiksi just joku
raakasti maasta veto, niin kyllä mä pystyn maksimaalisella painolla sen tekemään, jos mä teen rauhallisesti ja keskityn tekniikkaan ja sillä lailla, mitä mä en kylläkään tarvitse juurikaan reeneissä tehdä maasta veto, mutta esimerkkinä mä voin tehdä sitä, vaikka mulla on selkä ihan sökö. Tuo on muutamille ihmisille, jotka on tullut vastaan tässä niin kuin viimeisen vuodenkin parin aikana, niin se vammautuminen tai sen pelko tai näiden yhdistelmä siinä, että sä oot vammautunut ja sitten rupeat vähän pelkään asioita, niin tavallaan ne on semmoisia tosi, tosi lannistavia hetkiä. Joo. Ja sen takia me otetaan mielellään tämmöisiä mielikuvia ja muiden näkemyksiä ja tapahtuneita asioita siitä, että miten sen kanssa sitten tehdään, kun tulee joku. Ja tää on semmoinen jo vammana, että se on niin kuin oikeasti vähän huolestuttava. Ei se ole enää mikään, että pikkurillista meni kynsi tai joku nivel on pikkusen niin kuin kipeä, vaan nämä on niin kuin konkreettisia asioita, että näin niin kuin maalaiskielellä sanottuna, niin se on hyvin äkkiä kurat housuissa, kun tulee selkärankaa jotain vammoja. Että se ei ole enää mitään leikkimistä, mutta silti pystytään kilpailemaan. Sulla on kilpailu tuossa nyt ihan itse asiassa hiljaa seuraavan viikon sisällä. Mitä tässä on? Vajaa 2 viikkoa. Puolitoista viikkoa. Mitäs kisossa se oli tällaista? Mulla on ensimmäinen titteliottelu on Italiassa ja se on niin kuin IBF-liiton Intercontinentalbyä olisi tarjolla siinä, että varsinaisesti Intercontinentalbyö ei ole sinänsä mikään saavutus tai arvokas, mutta siinä on se arvokkuus, että jos mä sen voitan, mä nousen suoraan IBF-liiton MM-listalle siellä 15 ja mä oon haastajalistalla, eli sen jälkeen MM-ottelu on niin kuin mahdollinen. Joo. Ja tää siis mieheltä, jolla on välilevyt sökönä ja ei mittaa kaloreitaan, eli varsinkin haittasin, että kohtuu hyvällä suorituksella mennään ilman sitä neuroottista tutkimista, että voidaanko ominoita vaihtaa appelsiiniin taaskaan. Eli ihan niin kuin järkipohjalta edetään maalaisjärjellä, vamman ympärillä pystytään harjoittelemaan, vähän tunnustellaan rajoja siinä ja haetaan niitä, että mitä voi tehdä. Mutta kyllä siellä varmaan on ollut semmoisia lannistavikin hetkiä, että tuntuu, että ei perkele. No siis kyllähän just tämä selkävamma, niin esimerkiksi silloin kun mä makasin sängyssä ja söin opiaattilääkkeet, morfiini on siellä lääkkeitä ja silti mä en päässyt edes vessaan. Mä kyljeltäni käännyin ja kusin pulloa, kun paino toiset pulloja ja tyhjentelin niillä sitten. Että kyllä sitä niin kuin silloin niin kuin mietti, kun silloin rupesi olla jo se todennäköisesti, että mä ehkä päädyin pyörätuoliin. Niin kyllä siinä mietti kaikkea, että onneksi mulla on lapsi ja vaimo, että muussa tapauksessa olisi miettinyt, mulla tuli jo itsemurha ja kaikki mieleen, että niin kuin elämä loppuu. Koska urheilijan, jos sä oot ollut ikäsurheilija ja sitten vielä ehkä nyrkkeilyssä, että se on niin kuin tämmöinen miehinen laji, sun tunnetaan kovana jätkänä, kaikki tuntee mut vaan nyrkkeilijänä, niin tavallaan se oma itsetunto ja identiteetti on rakentunut sen ympärille. Se on niin vahvasti siinä, niin, että tavallaan mitä sitten kun... Sitten kun sitä ei olekaan, niin sitten tuntee itsensä ihan pelleksi. Ja mä kamppailen sen asian kanssa edelleen, eli mä yritän valmistaa itteeni. Mä puhun tästä aina, kun mä puhun nuorten tai urheilijoiden kanssa, niin mä otan tämän esiin. Mä kaikille sanon, että mulla on... Mä aina kerron, että mulla on ehkä tosi hyvä itsetunto tai sitten mulla on tosi surkea, mä en tiedä, että joko mulla on huono itsetunto, mitä mä yritän peittää. Esimerkiksi silloin, jos kun mä en treenaa kovaa, niin mun itsetunto menee alas. Mä en vaan niin kuin, siis miehisyys, kaikki ulkonäkö, se rupeaa tuntua niin kaikessa. Ja mä voin sanoa sen ihan rehellisesti, niin se vaan on. Mutta tuossa on se jännä juttu, kun tuollahan ei myönnetä. Ei sitä myönnetä. Siinä on se paras puoli, että tämä on ihan satavarmasti aika monelle muullekin semmoinen juttu, että miehille, korostan siis tässä erityisesti myös miehiä ja naisillekin aivan varmasti, mutta se, että semmoinen määrätynlainen, mä sanon nyt suoraan tämän paskamahan ilmiön, mikä tulee, niin se on liitoksissa tänne pääkoppaan. Mä en nyt ole sit mistään kotoisin. Sitten kun rupeaa tulemaan ikää päälle, niin ruutuu vielä vähän sitä enemmän. Mä oon tämmönen, niin kuin, tiedätkö, että sussa ei ole mitään jäljellä. Se on tietysti erilaista varmaan niille, jotka aloittaa urheilua nyt, ehkä myöhemmällä ikään, mutta semmoinen, joka on tehnyt sitä koko elämää, niin se on tiukka paikka. Joo, ja meillä on niin kuin noita surullisia esimerkkejä. Löytyy Toni Halmeita, Mika Myllyöltä, että mitä se on, kun sä lopetat sen uraa. Tätä varten mä itse kamppailen ja käyn näitä asioita läpi. Ja niin kuin ennakkoon just sen takia, koska mä tiedän, että esimerkiksi aina ottelun jälkeen mä pidän viikon pari lomaa, niin mä tunnen itteni ihan mikkihiireksi.
en mä, niin se vaan menee ja se vaikuttaa heti parisuhteeseen. Mm. Ja niin kuin, mut sit kun mä pääsen, käyn tekemään muutaman kovan reenin oikein rääkkään, että mä tunnen itteni eläimeksi. Niin sitten mä oon taas valmis, mut voi viedä ihan mikä vaan saliin, missä on 1000 ihmistä, niin mä voin jutella siellä. Niin, niin. Mulla on niinku itsetunto kohdillaan, mut sitten se eka salille meillä on pari viikon tauon jälkeen, niin mennään vähän sillä seiniä pitkin. Huppuniskoa. Siis se on vaan, se on ikävä tosiasia, joka tiedän, että se vaivaa monia muita. Ihan siis kuntosaliharrastajia, ketkä ihan varmasti esimerkiksi kasvattanut itsensä ehkä sitten ruualla tai jollain muulla turvottanut itsensä hyvä kunto, jos ne on saanut siitä huomioon, niitä on kehuttu sun tulokset, on aina kehutaan sua, että onpas sua hyvä, sä oot tikissä. Sitten sä vaikka pidät tauon. Ja sanotaan, että kun sä oot kuurittanut ja sä pidät tauon, niin se näkyy, se on 2-3 viikkoa, kun se vesi katoaa sieltä. Mm-hmm. Ja se näkyy niin kuin heti, ja sen kyllä kaverit sitten huomaa, että onko sä pitänyt nyt taukoa, niin, niin, niin kyllä se sattuu. Se sattuu sisällä ja se on äkkiä mentävä kotioon ja tuplasti lisättävä. No, ja sen takia mä vitsailen usein voimailaan kavereilleni, että oot sä vähän laihtunut. Niin, niin. Ne on ihan paniikissa. Voimakaverilla on siinä on hyvä comeback-vastaus, että on kevyt treenikausi mennessä, niin sillä ei kato merkitystä. Itellä on vähän sama, mutta mulla se ei taas liity kokoon, mutta se liittyy siihen tekemiseen. Joo, ja kyllä se on semmoinen määrätulainen lujuus, kun se niin tavallaan pikkusen mukamassa peemenee teoriassa, niin sieltä lähden vielä suosimman joku 0,0% teoria, mutta käytännössä se vaikuttaa, se on tämä lanttu, mikä sen tekee, ja se on vaan iso juttu. Ja mä luulen, että siinä on, mitä nyt sitten on tutkinut, mulla on itsellä on ADHD ja tämä kaikkea vähän todettu, niin tutkinut myöskin, mitä aivoissa tapahtuu, niin on todennut, itse lääkärin, omalla lääkärinä todennut, että se on myöskin mulla huume, se harjoittelu. Että jos en mä liiku, niin mulla ei tuota aivot hyvän olon tuotteita ja tämmösiä, mikä pätee kuntoilijoihin. Ihan omasta vaimosta mä huomaan, kun mä tsemppaan sen, se on väsynyt työväen, mä pakotan sen salille. Kas kummaa, se onkin hyvällä päällä, se ei ole hyvä, että otit salille, että nyt onkin hyvä fiilis. Kyllä. Eli se vapauttaa niin paljon jotain semmoista. Siis endorfiinin aliarvioiminen, se ei tosiaankaan kannata, että se on ehkä semmoinen helpoin tapa, jos haluaa koukkuun päästä, niin se on yksi hyvä tapa. Joo. Tietysti terveissä rajoissa, mutta silleen on ihan järki syy. Okei, vähän puitu siinä, että on harjoittelut, minkälaista siinä on, niin vähän määrää ja pikkusen sitä ravinnostakin on pääpiirteet, että vähän vamman ympäriltä. Nyt, oikeastaan voitaisiin miettiä, sen verran mä kysyn sulta vielä, että miten sulla, kun puhutaan näistä lisäravinteista, nyt ihan tämmöisistä kaupan hyllyltä saatavista jutuista, niin kuinka tärkeänä sä näet niitä sun omassa harjoittelussa? Käytätkö sä siis, onko sulla Adidaksen kassi täynnä purkkeja, kun sä lähdet treenaamaan, että sä selviät hengissä vai miten sulla menee siinä? Mulla ei ole kyllä yhtään mitään. Että mä juon yleensä, muut juon noita shakerit. Muilla on shakerit salilla, niin mä juon raanasta vettä. Että että jotain, mitä mä niinku kesällä on kassissa, on ainoa, niin mä otan kalliosuolaa. Mulla on suolaa, kun mä hikon niin paljon, niin mä menetän sitä nestettä ja mä juon pelkkää vettä, niin tuntuu, että se menee elon läpi. Niin, mä sitä suolaa tulee vedettyä, mutta ainoa lisäravinne siinä, niin kuin sanon vakituinen, on kalaöljy oikeastaan. Joko kalanmaksaöljy tai sitten niitä kapseleita. Sama asia se omega-rasvoja, että kun mä niin huonosti syön kalaa, että jos mä söisin kalaa enemmän, niin sitten mä en tarvisi niitäkään. No, niistä mä olen kato vielä hintakilpailua, niin kun olet rupeaa laskemaan hintoja, niin varaan syödäkin joskus kalaa vaikka. Mutta periaatteessa mulla ei ole, niin kuin vakituisesti kotona ei ole muuta. Et sitten mä otan jonkun verran just jonkun palkkarin. Saatan kuntosalilla, että kun mä käyn tekemään reen, niin mä saatan juoda siinä palkkarin. En aina, mutta varsinkin just silloin, että jos mä tiedän, että mulla ei ole ruoka heti, niin mä voin sen palkkarin juoda. Ja sen verran voi olla, että just joku yksi heräpussi voi olla, ostan silloin tällöin, että mä pystyn vähän täyttämään proteiinin tarvetta, kun mä en jaksa sitä lihaa oikeasti vetää niin älyttömästi. Niin se on hyvä, mutta ei se niin pitkän päälle mikään kaikki merkot on muuttunut. Just ennen jotain nyrkkeilyharjoitusta, missä pomppitaan ja hypitään, niin mieluummin mä syön striisiä ja salaattia ja just ton verran sitä lihaa. Et sitten voi tosiaan joku pienen litkun juoda siinä, mutta periaatteessa mulla ei rakennu. Mä voin olla ilman mitään. Niin. Ei vaikuta mun suoritukseen millään tavalla. Alituiseen yleisimmin kysyttyjen kysymysten listalla on tämä. Ensimmäinen sähköposti tulee. Mitä lisäravinteita tarvitaan, jotta mikä ikinä se vastaus siihen sitten halutaankaan? Oletus on aina siinä,
eikä tämä ole vittuuluna mihinkään lisäraiden teollisuuteen, vaan se, että niiden tarpeellisuuteen ne normaali janttereen. Meillä on tässä nyt kuitenkin niin kuin kovatasosta urheilijaa, ja siellä selvitään kyllä sillä ruoalla tosi pitkällä. Ennen kuin ne todelliset tarpeet tulee siihen, että nyt tarvii mikron tarkasti ottaa mitään tota makroseurantaa näistä asioista, niin selvitään ruoalla. Kysymys on enää siitä, että joskus tulee niin kuin sullakin aamupala ei maistu, täytyy ratkaista se jotenkin. Joo. Ensimmäisenä ei tarvitse sillikään narauttaa purkkia oikein, että haetaan jo, no käydään ulkoilemassa. Niin. Joku tämmöinen. Voi olla joillain se, että juodaan ensimmäinen puoli litraa vettä, niin se tavallaan aloittaa sen, että tulee pikkuhiljaa se nälkä sieltä. Mutta tyyliä on monia, mutta se ei tarkoita sitä, että ne täytyisi purkaa ja ratkaista pelkästään lisäravinteella. Tätä siis haen sillä. Joo, ei, että mulla on siitä omakohtainen kokemus, että olen aikanaan saanut kaikki ilmaisiksi. No. Ja kaikki lisäravinteet, mun ei tarvitse niinku rahankaan takia. Niin kuin miettiä sitä. Ja mulla oli niin kuin kaikki aminohapoista, mineraalit, vitamiinit, kaikki oli erikseen ja mulla oli grammavaakat ja kaikki joskus vuosia sitten, niin mä käytin niitä välillä puoli vuotta putkea, välillä kuukauden, välillä kuukausi ilman, välillä mä en huomannut mitään eroa. Ehkä mä totesin sitten parempi sillä, että mulle maittaa ruoka paremmin, kun mä en vetele niitä litkuja koko ajan. Se on se piilo, mikä sieltä tulee, että meidän pitäisi ehkä miettiä niin, että annetaan mieluummin sitä ruokaa, kuin se, että me sotketaan niin välttämättä ihan olla litkuilla, koska se ei ole normaalia ruokaa. Joo. Mä oon sitä mieltä, että se jollain tasolla voi jopa häiriintyä tuo vatsan toiminta siinä. No sillä mä oon aina niin kuin sanonut, että mä en lähde niin kuin neuvomaan, että lopettakaa lisäravinteet, mutta mä sanon aina, että muista se nimi, lisäravinne. Kyllä. Mitä se lisä tarjoaa, että se on lisäksi. Niin kuin lisä, se on vaan lisä. Ruokaa ja se on lisäksi pikkuisen. Toiset ei, kun ne rupeaa käymään salilla, niin ne ei syö enää sitten ruoasia niitä pönttöjä niin perkeleesti, että sitten ne vetelee vaan niitä. Unohtuu se pointti sieltä. Ja siinä itsekin mä muistan, kun mä innostuin, mä lueskin niitä pönttöjä ja lukin niitä tutkimuksia, mitkä on näiden pönttöjen tekemiä tutkimuksia, niin siinä vaan aivopeseltyy. Ja oikeasti tuli niin kuin morkkiset, jos et sä ota niitä, niin sitten tuli semmoinen olo, että mä menin ihan turhaa salille. Ja mä oon käynyt sen itse läpi, mä tiedän sen, mutta nykyään mulla ei niin kuin vaikuta, kun ei sillä ole. Se on vaan tuolla sitten. Suurimmalle osalle ei ole sellaista tuotetta, ei ole sellaista palvelua, ei oikeastaan mitään, mikä ylittää sen, minkälainen oma tahtotila on. Kyllä. Että se on vaan karu fakta, että me voidaan tehdä nälässä, me voidaan tehdä niin kuin kipeänä, voidaan olla rikki, väsynyt, mutta jos tämä vie eteenpäin, niin sitä ei mikään purkki ei tule korvaamaan tai korjaamaan. Se on vaan karu fakta, mikä näkyy yleensä yhteisenä nimittäjänä aika monella oikeasti urheilijalla. Joo. Niin sullakin kuin monella muullakin, että nämä lieveilmiöt tulee ehkä joistain muista lajeista, mitkä tähän on tullut, ja sitten ne nivoutuu tavallaan niin kuin uudeksi totuudeksi siihen, että näin sen sitten pitäisi mennä. Tällä loppuun, niin sä et hirveästi puntilla siis tee. Mä tiedän, että sä käyt joskus vähän siinä treenailemassa, olen nähnytkin sut siinä, mutta noin niin kuin tavalliselle jantterille, niin minkälaista tulostasoa sulla tällä hetkellä? Sanotaan vaikka, sä varat varmaan vähän liukoja tai jotain tämmöisiä perinteisemmiä salille liittyviä asioita, niin minkälaisia, paljon sä vedät leukaa esimerkiksi? No mä teen esimerkiksi kiertotyyppisenä kuntopiiriharjoittelun, mikä nykyään on crossfittiä, mutta iät ja ajat painaa. Sori, me ei voida sanoa tässä crossfit, mutta me käytetään siitä harjoittelua kiertoharjoittelua. Kuntopiiri. Siis, se on tämmöinen muoti-ilmiö, että se on, kuntopiiri on ollut niin kuin iät ja ajat sama asia nyrkkeilysaleilla, painisaleilla. Sitten mä, siinä on 10 leukaa, mikä on mulle aika raskas, jo 10 leukaa. Sitten mä teen parikymmentä punnerusta, sitten mä teen parikymmentä vatsaa, sitten mä teen parikymmentä selkää, sitten mä teen parikymmentä vaikka hyppyä jokin korkealle. Ja se perustuu tämmöiseen sarjaton tommosiin parinkympi. Että kyllä mä jonkun verran teen niillä laitteillakin, mutta silloin mä teen niin kuin, siellä vetää joku niin kuin työssäkäyvä nainen samalla painolla. Niin. Siinä voi moni katsoa, että mitä toi nyrkkeä. Onpa se heikko, kun mä teen esimerkiksi jotain vastaliikkeitä. Mulla tulee kaikki eteenpäin. Kyllä. Mä teen vastaliikkeitä ja mä podailen tällään. Ihan podausliikkeenä, mä en väsytä itseäni. Mä oon ihan kevyellä vaan. Vähän vaan, että saa painetta tuonne toiseenkin puoleen. Ne on vaan tasapainottavia. Ne ei ole harjoituksia, mutta ne on tasapainottavia harjoituksia. Ja sitten mä pelleilen kuminauvoilla tehdään paljon. Ryssät niillä on tehnyt jo iät ja ajat niin kuin lajista riippumatta.
kuminauhalla, niillä pystyy tekemään mitä vaan. Se on ihan mahtava väline, kun se kiristyy sen loppuun asti. Eli sun pitää kiihdyttää loppuun asti, nyt oli sitten isku tai mikä vaan. Ja nyt on sitten uuteen otettu penkki, mitä mä oon vähän ollut aina vastaan, että ei penkkiä, mutta on otettu kuminauhalla penkki. Mm-hmm. Siellä ei välttämättä ole painoa kuin 40 kiloa, mm-hmm. mutta siellä on kuminauhat. Ja tehdään vaan semmosia nopeita, kakkosia ehkä. Ja. Tehdään 10 kakkosta, mutta ne pitää olla nopeita. Niin sillä on saanut semmoista hermostollista herätystä. Siis nopeus lomaharjoitteena, mikä on se toimii kohta historiaa. Mä sitä joskus sen nostelin jo aikaa sitten, että nyt kun nämä kuminauhat ja muuttuvat kuormat tulee takaisin niin kuin jokaisen huulille, niin otapa vaan hetki. Sali jo rupeaa näkemään kohta erikoisia harjoitteita lisää. Joo. Lisää, mitä me esimerkiksi sitten itse kun laitetaan jonkun verran. Joo. Koska ne on toimivia, hyviä juttuja. Meillä on ollut hyvä asia siitä, että miten tätä harjoittelua on nivottu. On vähän ravintoasiaa ja tämmöisiä vammoja juttuja. Tämä toivottavasti herättää siis siihen, että aina ei ole herkkua. Se ei vaan suju joka kerta. Ja näiden ongelmien kanssa painii niin monet muutkin kuin sinä, minä. Ja silti pystytään menemään eteenpäin. Ja näiden haastattelujen tarkoituksena on nimenomaan avata sitä, että se ei ole niin jäykkää toimintaa, se ei ole niin tiukkaa. Pystytään tekemään asioita, menee huikeisiin suorituksiin, vaikka niin kuin lähtökohdat saattaa olla hyvinkin onnettomat. Tai jopa sillä tavalla, että sanotaan, niin kuin, että ollaan halvaantumisriskillä. Eli me pystytään silti tekemään, suurin osa on täällä. Ja tällä loppuun haluaisin kiitokset. Kiitos. Pääsit tuleen tänne ja ensi kerralla puidaan todennäköisesti jotain asiaan liittyvää lisää. Todennäköisesti otetaan kamppailun puolelta muutamia juttuja. Nivotaan sieltä ehkä samantyyppinen haastattelu lisää. Mutta tähän väliin me ollaan valmiit, päästään reeneihin, tekee muita asioita. Ei muuta kuin takko, adieu. Kiitos.